Tervetuloa Väriloikkaan. Tämä on jakso 137 ja mun nimi on Hanna ja edellisestä videosta on yli kuukausi ja musta tuntuu, että mä en muista sanoa läheskään kaikkea, kun mulla on niin paljon kaikkea asiaa. Mutta tässä mulla on sohvalle kerättynä kaiken näköistä keskeneräistä ja valmista ja vähän ostoksia ja sillä mennään, että mä koitan pikkusen niistä sanoa. Ja tänään on keskiviikko 29. päivä heinäkuuta ja vuosi on 26 ja ehkä sanoinkin jakso 137. Mitä väliä sillä on? Itse lasken. Olen vältellyt villatakin hihojen neulomista aika paljon ja sen takia sain valmiiksi 4 sukat ja 1 isomman työn. Ja olen edistänyt villatakkia ja olen aloittanut uusia hommia. Eli sinne tänne pomppimista ja edestakaisin ja aika paljon innostusta ja sen sellaista ollut nyt viimeisen kuukauden aikana. Ja pikkasen viime videon kuvaamisen jälkeen kanava täytti sen 7 vuotta ja kiitoksia kaikista kommenteista ja onnitteluista. Tuntui hyvältä. Semmoista. Viimeksi mulla on ollut aloitettuna tämmöiset sukat. Silloin kerroinkin, että Albiona McLaughlin, suomalaisittain lausuttuna, on tehnyt tämmöisen ohjeen kuin Basic Sock with Integrated Heel. Ja sitäpä sitten kokeilemaan, että onko kiva kantapää. Ja oli ihan hauska tehdä. Tosin mulla jää tähän kohtaan, missä kantapäätä on käännetty, kun tää on varpaista aloitettu. Ja tässä pikkasen mennään edestakaisin ja tähän jää sitten mulla löysät silmukat. Tässä ei poimita, vaan ne tulee siinä sitten ne löysät, kun mennään edestakaisin, niin se pikkasen kiristyy se tilanne siinä niin, että se silmukka vähän venyy, mutta muuten ihan kiva kantapää. Tosiaan siksikin kiva, ettei tarvitse sitten poimia. Nämä on tehty siis varpaista ylös, näissä on 64 silmukkaa. Ja tämän verran jäi tätä tehosteväriä, jota on pelkästään varpaat ja 4 tai 5 kerrosta tuolla ylhäällä ja päättelykerros. Niin tää on Jarngrimoiren minisok, muistaakseni, joo, tämä pinkkilanka. Ja sitten tää vaaleanpuna kirjava, jota taisi jäädä vaan näin vähän, oli jämälankaa, kun toi oli minivyyhti, niin tää oli jämälankaa toisista sukista, Taito Pirkanmaan roosanauha. Ja kun nämä on näin lyhytvartiset, niin näihin on mennyt vain 47 grammaa lankaa. Ja 2 puikoilla on tehnyt. Ihan hauska oli tutustua tämmöiseen sukkaohjeeseen, jossa on hyvinkin eri paksuisille langoille sopivia tai erikokoisille sukillekin sopivia, koska siinä samassa ohjeessa, koska siinä on eri silmukkamäärillä. Niin sitten valitsemalla lankaa saa erikokoisiakin sukkia. Nämä on ehkä 39 kokoa. Ja tosiaan tykkäsin kokeilla sitä kantapäätä ja tykkäsin niin paljon, että tein sillä ohjeella sitten lisääkin. Nämä oli ensimmäiset. Tuonne huiskis. Sitten mä menin katsomaan, että mitä muuta jämälankaa mulla oli. Ja että mulla oli esimerkiksi tämmöistä Jämsän huopatehtaan retusukkalankaa. Tässä on villaa vaan 60% ja polyesteriä ja polyamidia sitten molempia 20. On joskus tehnyt siitä sukat ja olisiko mulla ollut sitä 2 vyyhtiä, sitten siitä oli jäänyt. Ja sen jälkeen mä kaivoin vielä 7 veljestä
3 eri värissä, tai oletettavasti 7 veljestä sieltä paksujen lankojen sukkalanka korista mä sitä rupesin kaiveleen ja sitten rupesin tekemään 48 silmukan ohjeella. Siinä ohjeessa on muuten lisäksi niin kuin varresta varteen ja varpaista. Ei kun, varresta varpaisiin ja varpaista varteen molemmat. Ja nämä siis varpaista 48 silmukkaa. Ja ohjeessa oli mun mielestä selkeästikin virhe. Ei mennyt sillä tavalla tasan, mitä olisi pitänyt, että miten yhtäkkiä niistä silmukoista jaetaan sillä tavalla, että mä oon siinä kohdalla, mitä jaetaan täällä kantapäätä varten, niin jakanut 8 plus 80, 8 plus 8 plus 8 silmukkaan, niin silloin se meni ihan oikein ja sen ohjeen systeemillä niin onnistui toi kantapää. Eli täällä ei tehdä kiiloja, vaan täällä tehdään ihan suoraa, kunnes ruvetaan tekemään kantapäätä ja siinä tehdään vähän edestakaisin. Ja sitten täällä näkyy tämmöinen kavennuskohta. Ihan näppärä. Näihin meni yhteensä 114 grammaa. Ja suurin osa tosiaan retua. Ja jos ei ne ole 7 veljestä noin siniset muut, niin sitten ne on kaupunkikivijalkaa varmaankin. Itse asiassa tuo tumman sininen voisi olla. Ja tuo retukin on tuommoista siniharmaata, vaikka se nyt ehkä näyttää täysin harmaalta tuolta. Ihan hauska projekti. Ei tarvinnut tehdä koko ajan villatakin hihoja. Semmoista. Eikä siinä vielä kaikki, vaan sitten mä jatkoin. Otin seuraavan sukkalankalaatikon, jossa myöskin oli jämiä. Otin 5 eri ruskeasävyistä, noin nallen vahvuista. Luulisin, että Novitan nallea ja Novitan nalle taikaa on kaikki muut, paitsi tuolla yksivärinen vaaleanruskea olisi ehkä Kiestalin Maijaa. Näihin sukkiin on mennyt 90 grammaa lankaa. Retusukat oli muuten 3,25 puikoilla. Niin näissä on 56 silmukkaa ja nämä on tehty 2,75 puikoilla. Minun mielestä tuli pikkasen löysää, että pistin itselleni muistin, että seuraavan kerran kun teen nallesta tai sen vahvuisesta sukkaa, niin ota 2,5 eikä 2,75. Sopii mun käsialalle sukkaan paremmin. Mut muuten mä oon ihan tyytyväinen, että mä otin 56 silmukkaa ja sitten mä kokeilin samaa ohjetta varpaista varten, että toimiiko se 56 silmukkaa ohje ja toimihan se. Ja täällä on ensin nalle taikaa, tuommoista kirjavaa, sitten sen kirjavan kaveriksi on otettu tuommoista vähän keskiruskeeta. Tässä on 2 kerroksen raitana sitten niitä 2. Sitten se keskiruske on loppunut, sitten on tuommoista vähän beessiä sen nalle-taikalangan kanssa, sen ruskeakirjavan. Ja se ruskeakirjava on loppunut. Sitten on vaihdettu toiseen nalle-taikaan, jossa on samanlaisia ruskeita ja vaaleita, mutta ei sitä tummanruskeita, vaan vähän siniharmaata, sinistä. Niin sitä on raidotettu sen beessin kanssa ja sitten lopuksi beessin kanssa on tummanruskeita ja tummanruskeita yksinään. Tosiaan 2 kerroksen raitaa ja yläreunassa noin paljon on 2 oikein, 2 nurin. Joustinta 90 grammaa lankaa. 5 jämänöttöstä, jotka jaettuna 2 tässä, että sai neulottua. Niin nekin saatiin sukiksi. Mua palkitsee ihan valtavasti jämälanka työt. Jämälankasukkiahan mä teen paljon ja sitten niistä vähän niin kuin ilmaiseksi saa ihan käyttökelpoisia sukkia. Vaikkapa sukkia tosiaan.
eikä siinä vieläkään kaikki, vaan yhdet sukat tein vielä sillä Basic Sock with Integrated Heel, mutta kokeilin 64 silmukkaa varresta aloitettuna ja varpaisiin pääteltynä. Ja kakkosen puikot on fingering-langassa mulla ja tässä onpi lankana tämmönen kuin Koukuttamo Allegro. Missä tuolla? Vahvistettu merinolanka tuli 50 gramman vyyhteinä ja niissä oli 210, eli se hyvin tavallinen 420-100 grammaa kohti. Ja väri on kinttupolku. Ja mulle tuleekin näistä mieleen, meillä maalla on semmoinen ranta, että siinä on suota. Ja sitten ennen kuin se suo alkaa, niin siinä on vähän koivuja ja pajuja. Ja sitten alkaa harmaat pitkospuut. Niin tässä on mun mielestä semmoista kevään fiilistä, kun pajuissa on semmoiset jo vähän kellervät, ylikukkineet pajunkissat ja maa on vielä semmoista, että jossain jotain vihreitä on ja sitten on ne harmaat pitkospuut. Niin nämä on mulle neulojan vuosikertaan mielenmaisema sukat, koska se on mun mielenmaisema se ranta siellä. Näissä on kaksi nurin noin pitkästi. Sitten ihan sileetä. Tää tuli mun mielestä nätimmin tää kantapää täällä tähän suuntaan. Hyvin eri lailla tietysti piti tehdä. Ja sitten täällä on leveä nauhakavennus. Hyvin tavalliset sukat, paitsi tässä on sitten tää pikkasen erilainen kantapää. Ja lankaa meni vaan 55 grammaa. Noi ruskeet ja nämä on suunnilleen 39 koko. Tää saattaa olla 38kin. Ne retu sinisävyiset oli ehkä 43 koko. Tai oikeastaan kaikki muut on 39 ja sitten ne retusukat on 43. Suunnilleen. Pakko ryystää. Mulla on tänään seljankukkamehua. Hyvä. Noin. Ja siinä mun synttärin ja meidän hääpäivän aikaan niin oltiin Hämeenlinnassa. Ja mun mies antoi mulle syntymäpäivälahjaksi pienen lankarahan. Sanoi, että osta tällä lankaa. Ja minähän ostin. Kerrankin olen tehnyt sitä, mitä olen sanonut ja suunnitellut. Eli mähän sanoin, että mä tekisin sen Silja hihahuivin. Suunnittelija Heidi Lahti. Eli lankojat YouTubessa ja Instagramissa Knits Between Pines. Ja tämä Silvia hihahuivihan tehdään yksinkertaisesta silkkimohairista ja minä kävin sitten ostamassa Sydänlanka-nimisestä hämeenlinnalaisesta kaupasta, jossa sain muuten erinomaista palvelua. Ei ole maksettu mainos, koska käytin sen rahan, mikä minulla oli, eli olin ostoksilla. Ja ostin 5 kerää, niin kuin ohjeessa sanottiin, että jos teet sen isomman koon, eli L kautta XL, niin varaa 5 kerää. Ja mä tarvitsinkin 5. Tai siis se ei mennyt ihan kokonaan tää 5. Ostin Knitting for Oliven Soft Silk mohairia. Noin. Värissä Soft Rose. Ja tein tämän huivin, jota on hyvin vaikea tässä esitellä. Niskassa on vähän niin kuin tommonen sauma, se asettuu ihan tuolle. Siinä kun sitä pitää. Tää neulotaan poikittain. Neulon jälki tulee näin. Ja kun ne lipareet, jotka on ne huivilipareet, roikkuu, niin ne sitten näkyy, on ikään kuin näin päin se neulosjälki. Tullaan hihasta
tehdään selkää ja lipareita näin päin, mutta ne lipareet roikkuu sitten, kun tää on auki. Ja sitten tehdään toista etuliparetta ja päädytään hihaan. Suunnilleen näin. Selkää aina välillä. Eli täällä on tämmöiset hihat. Tästä ei saa mitään selvää, kun mä näytän, mutta olen 3,5 puikolla tehnyt pikkasen resoria tonne reunaan. Lisäykset on täällä alareunassa. Sitten 4 puikolla tämän sileän osuuden. Eli tässä neulotaan vähän aikaa pyörönä hihoja ja sitten muuten tasona niin sileitä neulosta. Missä koko toinen hiha edes on? Tuolla. Selkäpuoli on suora alareunasta. Ja sitten homman juju on se, että täältä edestä roikkuu huivimaiset pitkät jutut. Tää on kasteltu, mutta tää on tämmönen vähän epätasainen, niin kuin näette mulla. Mutta aivan ihana oli neuloa. Tosin kun oli lämpöisiä päiviä, niin silkkimohairi on aika lämmintä. Tämähän on tämmönen hönkäyksen kevyt ja totta kai tätä voi vaikka farkkujen kanssa pitää, mutta suunniteltu niin kuin mekon päälle vedettäväksi pikkujutuksi, niin tämähän nyt menee siis kassiin, kun tää on niin höttöä. Ja voi ottaa lisälämmikkeeksi varmuuden vuoksi tai sitten jos tietää, että on vähän viileämpää, mulla on nyt aika kuuma, niin sitten voi laittaa päälle. Mä en laita nyt päälle, mä oon miehen pyytänyt ottaa muutaman pikkuräpsy valokuvan, joissa varjot tulee hassusti ja vaikka mitä, mutta voin laittaa niitä kuvia tähän. Lankaa Silvia hihahuiviin meni 118 grammaa. Ja nyt niin kuin heinäkuussa tulee hyvin vähän neulottuja grammoja. Mä oon tehnyt niin paljon keskeneräiseen ja sitten tää oli metreiltään iso, eli 1062 metriä meni tähän vaikka se painoi 118 grammaa. Tämähän on hyvin ohutta tää silkkimohairi, että tässä on 25 gramman kerät, joissa on muistaakseni 225 metriä. No niin on. Eli hyvin ohutta lankaa. Mieheni, joka ei hirveästi ymmärrä neulomisesta, paitsi että tietää, että mä rakastan sitä suuresti ja sen takia antoi sen lahjarahankin, niin hän jopa sanoi, että onpa hienoa lankaa. Ihan ohutta. Mä että no niin on. Kiva kun huomasit. Ja kiitos kun annoit siihen budjetin. Semmonen valmiiden pläjäys, 4 sukat ja Silvia hihahuivia. Mä oon varmaan sekoillut ja sanonut vaikka mitä. Ja tää on nyt tämmönen jakso. Mulla on kuuma ja mä yritän ja voi olla, että editoinkin ihan eri päivänä, kun tuntuu, että nyt pätkii. Jos en mä kuvaa tätä nyt, niin milloin mä sitten kuvaan? Mies on maalla. Helpompaa kuvata. Tiedättekö, moni puhuu sitä, että pitäisi olla yksin kotona kun kuvaa, niin kyllä se vaan on niin, että vaikka mies olisi hiljaa toisessa huoneessa tai tekisi omiaan, niin en osaa. Ei tunnu luonnekkaalta. Jos höpöttää yksin kameraa kohti, niin olisi edes kiva olla yksin kotona. Saatteko kiinni, mitä meinaa? Se, mitä välttelin,
mutta olen neulonut. On ollut välillä kauhean kivaa ja välillä sitten on väsyttänyt, koska kesäkuussahan mä tein tätä viruhane villatakkia tosi ahkeraan ja innostuneesti ja vaikka mitä, niin tämä on niin suuritöinen, että tähän on tarvinnut välillä taukoa. Ja sitten jännä juttu, että kun tekee hirveän monella silmukalla ohuesta langasta villatakkia, ja takkiahan neulotaan yleensä edestakaisin niin, että toinen kerros on lähes koko ajan nurjaa, niin se ei niinku rasittanut mua yhtään. Vaan sitten ne hihat, vaikka ne tuli pyörönä sileitä, niin siinä kohdassa niinku töksähti, että en jaksa tehdä näitä hihoja yhtään. Mutta mä oon tehnyt ne hihat. Sanoinko mä suunnittelijan eri shimatsu, viruhane, lanka, Hiertegarn Organic 350 woolcotton. Eli 700 metriä on 100 grammalla sitten. Tämmöistä eksoottisen vaaleanruskea. Mulla on joku ruskea juttu menossa elämässä nyt. Vaaleanpunaistakin on ollut. Sitä oli tuossa keväällä paljon ja talvella. Ja nyt sitten mennään ruskeassa vaiheessa ja vauhdilla menossa violetti. Joku homma. Mutta siis tämähän on tämmönen takki, jonka etureunoissa on tämmöistä. Nyt on pakko katsoa tuonne, että mitä näkyy. Etureunoissa on melko leveä tämmönen pitsireuna. Erittäin nätti pitsi mun mielestä. Ylhäällä on muuten sileää. Pitsikaitalle menee myös niskassa. Niskan alapuolella yläselässä on toisenlaista pitsiä. Ja sitten kainaloiden alta helmaan tulee, mistä kautta näkyisi. Pikkasen tuosta pystyy katsomaan, niin tollei pilkuttuu nurjilla silmukoilla pikkasen toi helmaosa. Ja hihat olisi ohjeen mukaisesti täysin suorat. Ja sitten tehtäisiin vielä poikittain aina oikeita semmonen ohut juttu. Ja se näytti pikkasen semmoiselta leveältä trumpettihihalta. Ja mä aloitin hihat silleen, että mä en tehnyt yhtään kavennuksia. Ja sitten mä olin, että no eihän mä nyt halua semmosia ylileveitä hihoja, että apua mitä mä teen, että mä en halua, että ne on täältä ranteesta kauhean leveät. No sitten mä jatkoin kuitenkin niin, että mä tein tätä täysleveätä hihaa ja sitten mä oon täällä kaventanut puoleen ja tehnyt aikordin, että se pikkasen edes vetää kasaan tuo hihan suu. Ja nyt ne on ne silmukat täällä vielä silmukkamerkillä, ne aikordin 3 silmukkaa, kun tässä on vain 4. Siltä varalta, että jos tää kastelussa on väärän pituinen tää hiha, niin sitten mä vielä tästä puran ja korjaan tilanteen. Eli en päättele täältä hihan suusta ennen sitä. Ja viimeksi kun mä näytin, niin ei ollut noita hihoja. Silloin kuukausi sitten. Ja vartaloa oli tehty kainalon alle. Eli täältä kohdasta tänne, missä puikko on. Niin se oli ehkä napamitassa. Tuossa vähän lantion päällä ehkä oli 28 senttiä, nyt on 47 senttiä. Eli olen mä tätä 19 senttiä edistänyt ja plus hihat, että olen mä nyt tätäkin neulonut, vaikka mä oon neulonut noita ihan muita juttuja. Ja mä teen suurinta kokoa. Toivottavasti mulla jollain tavalla riittää se koko. Ja
sitten siinä oli lyhyempi ja pitempi vaihtoehto. Tosin mun mielestä siinä ohjeessa ei sitten enää ollut sitä pitemmän senttimäärää. Voin olla väärässä. Mutta toi ylettää tällä hetkellä toi mitta, missä mä oon, niin melkein pyllyn alle. Ehkä 2 senttiä, niin se tulee silleen oikeasti pyllyn alle. Ja mä ajattelin tehdä tonne polvimittaisen tai jotakin. Katsotaan nyt. Tää on tämmönen, katsotaan nyt, että tuleeko reisimittainen, polvimittainen vai pohjemittainen. Sitten pitää ostaa lisää lankaa, jos meinaa, mutta polvi tai polvena vähän alle on mun tämänhetkinen ajatus siitä. Ja sitten mä oon vähän niin kuin luvannut, kun toi on villaa ja puuvillaa, että se on semmoinen kesäneule, että se olisi ensi kesänä valmis, niin sitten sillä ei ole niin väliä, että milloin se valmistuu. Tulipas siitäkin puhuttu aika paljon, vaikka voisi puhua sitten, kun se on valmis, mutta joo, tuli puhutuksi, koska sitä on nyt neulottu. Sitten yhtenä päivänä virkkuututti ja koko ajan viittis olla mitenkään ostamassa lankaa ja tekisi mieli, että varastolangat lähtis käyntiin. Ja tiedän, että kun tekee jotakin muuta kuin ihan pelkkää samanlaista silmukkaa, niin kirjava ei niin paljon erotu, mutta halusin käyttää tätä. Ja suunnitelmissa oli, että toinen on sitten hillitympi tai ainakin erivärinen kirjava ja samaan työhön. Kassiajatus. Ja sitten mä halusin kokeilla, että ymmärränkö mä kaaviota ja ymmärränkö mä kirjoitettua ohjetta vai ymmärränkö mä jompaa kumpaa ja minkälaisia paloja mä osaisin tehdä. Ja sitten tosiaan otin tämmöisen langan, jonka mä oon joskus värjännyt. Siitä on useampi vuosi, kun mä oon happoväreillä tämän tehnyt. Tässä on hyvin vaaleita, sitten erilaisia vaaleansinisiä ja eri vahvuuksilla turkoosia, pikkasen violettia ja pikkasen harmaata. Tämmönen. Löysin sitten etsittyäni internetistä kaiken näköistä, niin semmoisen kuin Dropsin ohjeen Jude 146-13. Niillä on aina numerot niillä Dropsin ilmaisohjeilla. Ja tein tämmöisiä ruutuja. No nyt näkyy vielä huonommin, kun siitä näkyy läpi, mutta täällä on tämmöinen kukka keskellä. Ja sitten tämmöinen kukkakuvio ja sitten neliönä ympäri. Mitäs tää näyttää, jos mä näytän tämän pinon kanssa, kun se yhtään selkeä. Joo. Mitäs tein kirjavasta langasta, mutta kyllä siitä kassi tulee ja katsotaan nyt mitä sitten. 3 koukulla rupesin tekemään ja tosiaan tuo Jude oli se, josta mä otin Otin siitä vaan tämän 4 ohjeen. Se oli semmoinen kassi, missä oli paksummalla langalla 1 tämmöinen 4 ja toisella puolella 1 4 ja sitten siitä tehty kassi. Mutta en mä nyt näin pienistä ainakaan silleen. Mulla on tässä 6 näitä. Virkkasin 2 päivää hyvin innokkaasti. Sitten kokeilin toista väriä. Ja vaikka nämä mun mielestä oli fingering-lankoja molemmat, niin siitä tuli paljon pienempi. Joten mun pitää vielä etsiä, että onko tämä edes tavallista fingeringiä vai onko tämä jotakin nalle, ei kai. Mutta mun täytyy vähän tutkailla, että millä langalla mä saan sitten samankokoista. Voin tietysti kikkailla vähän eri kokoisella koukulla. Lisäksi mä olisin halunnut, että toista väriä on 5 ja toista väriä on 8, koska näiden yhdistämiseen en tiedä onnistunko ja osaanko, niin semmonen Dropsin ohje kuin Celebrating Spring, missä tulee tälleen monta muutakin ohjetta, jossa tulee näin päin ne neliöt ja
Sitten siitä tulee hienosti kassi. Niin sen yhdistämisohjeella sitten niin koitan saada jonkunlaisen kassin kasaan. Niin sitä olin sanomassa, että sitä varten tulisi mun mielestä nätti, kun olisi 8 palaa toista ja 5 palaa toista. Mutta näitä on nyt 6 ja katsotaan mitä tapahtuu. Tätä pitäisi olla 2 grammaa lisää, niin mä saisin 7 palan väriä, mutta siitä voi tulla ihan erimallinenkin kassi, tai sitten siitä ei tule kassia ollenkaan, tai ihan mitä vaan, mutta mulla on ollut hauskaa 2 päivää, kun mä oon virkannut näitä. Semmonen virkkuu-projekti. Mutta sitten tuli kaikkea muuta uutta ja virkkaaminen jäi niiden jalkoihin. Ensinnäkin olin Jumesniemellä erittäin ihanassa, eikö se ole Kässäpuoden järjestämä, joo, folkkia ja villaa tapahtumassa. Neuletapaamisystävä otti mut kyytiin. En olisi jaksanut lähteä, jos olisi itse pitänyt ajaa. Voimavarat on vaihtelevat. Mutta kun hän otti kyytiin ihanasti, niin jaksoin lähteä ja tykkäsin tapahtumasta paljon. Jonkun verran kiersin kyllä katsomassa lankatarjonnan ja silmukkamerkkitarjonnan ja niin poispäin. Mutta enimmäkseen istuin sitten retkituolissa ja neuloin. Niin sitä varten, kun en halunnut ottaa villatakkia, enkä halunnut ottaa virkkausta ja muuta ei ollut kesken, niin aloitin sukat. Pieni neule on kätevä matkassa. Ja valitsin tämmöistä kirjavaa. Hätäpäissäni aamulla vielä ennen lähtöä peukun ympäri kieputtelemalla jaoin kahtia sen jämän, mikä oli. Nyt on hienot kissankarvat täällä, otetaan pois. Saattoi olla kyllä ihmisen hiuskin. Ja tämä voi olla ehkä jotain Delight-lankaa tai muuta tämmöistä väriä vaihtavaa ja raitaa tämmöisen kanssa. Toista oli varmaan 36 tai 38 grammaa ja toista oli 40 grammaa, niin kyllä riittää. Tämä saattaa olla silmusolmun jalokivi merinosukkaa, mutta ehkä ei. Jämät kuitenkin. Ja olen saanut tehtyä 2 puikoilla 64 silmukan sukkiin varpaat ja vähän enemmän. Näin. Tämmöistä olen mennyt tekemään. Ja neuloin siellä tapahtumassa 3 sukan kärkeä, koska toinen oli niin pahasti sekaisin lisäyksistä, kun sain molemmat varpaat, teen tandemina eri puikoilla. Siinä oli niin sekalaiset silmukat, että mä purin sen kokonaan. Sitten mä menin ensin vielä niin kuin tinke silmukka kerrallaan taaksepäin peruuttamalla ja vaikka kuinka kauan ja sitten mä kuitenkin päätin vetää puikot irti ja purkaa koko homman, kun se virhe ei meinannut sieltä löytyä. Siis jos heittää yhden silmukan, niin mä kyllä jostain vaan taion sen siihen ja annan olla, mutta tässä oli niin kuin toisella puolella 3 silmukkaa vähemmän kuin toisella puolella, niin sitten mä jo rupesin purkamaan. Kaikkea sitä sattuu, kun höpöttää ja tekee. Mutta nyt nämä on niin kuin tämmöisessä vaiheessa ja näitä on sen jälkeen Taussin labrassa odotellessa ja pikkasen kotona neulottu. Ja ennen kuin näytän sitten vielä toisen aloituksen, tai monesko se nyt on sitten, mutta aloituksen yhden, niin näytän tämmöisen 2015-2017 ufoutuneen ja sitten valmistuneen työn. Eli mulla oli tämmöinen folk bag. Olisiko Peony and Parakeet?
se suunnittelijan nimimerkki. Tämmöinen, missä on virkkausta ja on kirjoneuletta ja on ommeltua reunaa ja nauhaa ja on vuorikankaasta ja näin poispäin. Olisi ihan hauska tehdä tämä joskus uudestaan niin, että tajuaisi tehdä jo pienemmällä koukulla ja isommalla puikolla ja ommella siistimmin ja kaikkea, että olisi semmoinen olen kehittynyt käsityöntekijänä todiste itselle. Mutta ihan kiva folk bag. Tämä asuu nyt täällä. Tämä sukkaneule homma. Projektipussi, mutta näköjään kakkoset puikot tulee vähän täältä läpi joskus törröttelee, mutta semmoista se on monessa muussakin projektipussissa. Sinne meni. Ja samana päivänä, kun olin Folkkia ja Villaa tapahtumassa, niin kävin illalla hakemassa kaupalta paketin, joka oli saapunut semmoisesta kuin lankaleipomo ja aloitin semmoisen kuin herkkuhame. Ja tässä nyt hei vaan, jos katsot Seija P. hetkiä Heimolasta, niin hänen innoittamanaan sanoin siellä neuletapahtumassa, villatapahtumassa, että sun syy, mutta eihän se mikään syy ole, vaan innoitus. Seija oli tehnyt herkkuhameen ja minä sitten perässä. Mä näytän tästä, että lankaleipo on tommonen logo. Herkkuhame on tekemispaketti. Siinä tulee ohje ja sitten riittävä määrä lankaa sinun valitsemassasi koossa, sinun valitsemassasi värissä tai väreissä. Siinä on ideana tehdä se liukuvärjätysti ja lankaleipomo tekeekin sen erittäin ovelasti. Mulla on isoin koko. Olisin voinut ottaa yhtä pienemmän, mutta halusin, ettei se ole niin ihon myötäinen tai vartalon läheinen täältä vyötärön massun ja pepun kohdalta, niin päädyin ottamaan sen suurimman koon. Ja 4 eri väriä. Koska mulla on niin suuri koko, niin mulla tuli 2 kakulla. Pienemmät koot tulee 1 kakulla. Nyt tää näyttää hullulta, kun mä oon tähän purkanut. Mutta mulla tulee värit ruskean violetti, jota on täällä purettuna näkyy. Sitten se vaihtuu pikkuhiljaa vaaleaan pähkinään, pähkinän ruskeaan ja kahvenruskeaan. Ja tässä nyt on tätä mun violettia ja ruskeita sitten. Tämä on tämmöinen systeemi, että langassa ei ole mitään kierrettä, vaan nämä säikeet kulkee vaan suorana vierekkäin. Ja se väri vaihtuu 1 säie kerrallaan. Tässä on 6-säikeinen. 6 säijettä puuvilla. Luomupuuvilla 6 säijettä täällä lukee. 285 metriä 100 grammalle ja riittävä määrä 3XL kokoiseen hameeseen. Ja se säie, sieltä siis tulee ensin 6 mulla violettia lankaa. Niinpä niin. Editoidessapa huomasin, että mulla oli katkennut kuvaus ja jäänyt sitten kertomatta loput hommat, näyttämättä ostokset loppuun ja olinkin kertomassa silloin siitä, miten väri vaihtuu tuossa lankakakussa. Ja tässä sitä sitten ollaan meidän keittiössä iltavalossa ja yritetään selvitä tästäkin. Mutta
lyhyestä virsi kaunis. Se liukuväri lankakakku, mikä lankaleipomosta tulee, lankaleipomo, eikö niin? Kyllä. Niin siinä on 6 säijettä, joista yksi kerrallaan vaihtaa väriä. Ensin on yhtä väriä, mulla sitä violettia, sitten siinä tulee 1 säikeistä vaaleanruskeata ja 5 jatkaa violettina. Sitten vähän ajan päästä tulee toinenkin vaaleanruskea ja 4 jatkaa violettina ja niin poispäin. Ne vaihtuu jokainen väri sieltä yksi kerrallaan ja mulla on tosiaan 4 väriä. Sinne voi valita niin monta, että voi olla 4 väriä tai 3 väriä tai 2 väriä tai 1 värisiäkin saa. Ja sen lisäksi, että sieltä voi tilata sitä puuvillaa eri paksuisina, että kuinka monta säijettä tulee, niin toinen vaihtoehto on merinoa ja mä sitten tilasin. Tässä on mulla tämmönen. Toi oli Cotton Ombre, toi mikä tuohon herkkuhameeseen tuli ja sitten mä tilasin merinoa 3 säikeisenä. Näin, eli fingerin paksuisena tämmöistä melange eli meleerattua. Mulla on tässä 2 säijettä pähkinää ja 1 säie mokkaa. Ja sitten tämä kulkee koko matkan samalla lailla meleerattuna. Hyvin huonosti nyt toistuu värit, kun tulee tämmöinen ekstra kuvaus. Mä haluan tän tänään saada editoitua, tai mä en todellakaan tätä editoi, niin että tässä ollaan. Näihin lankakakkuihin on laitettu mukaan tämmöinen helmi, joka helpottaa sitten sitä, ettei ne niin paljon hajoa ne erilleen ne säikeet. Sen voi toki ottaa pois, jos ei tykkää sen kanssa neuloa. Mutta mä tilasin fingerin paksuisena 3-säikeisenä merinoa ja sit sai valita, että kuinka monta metriä ottaa, niin tää on 1200 metriä ja mulla on teepaita suunnitelma tästä. Ja sen lisäksi, että tässä on nämä 2 eri väriä, 3 säijettä, aion 4. säikeeksi ottaa samasta paikasta tilaamani kultalangan. Solo Lurex maksoi 2 € lisää, että sain tätäkin sitten 1220 metriä tässä lukee. Niin voin vähän lämmittää tätä värisävyä tällä kultalangalla ja saada bling-paidan. Semmosen olen ostanut. Ja siellä Folkkia ja Villaa tapahtumassa ostin Sagawoolilta silmukkamerkkejä. Ja ne todellakin on tarpeeseen. Se herkkuhame on nyt semmoisessa vaiheessa, että siinä on 25 eri silmukkamerkkiä. Nyt en kaiva sitä työtä tuolta esiin. Olen siitä 45 kerrosta purkanut ja nyt sitten neulonut koko vyötärökaitaleen ja lisää sitä pitsiä uudelleen toistakymmentä kerrosta, että kyllä se sieltä, mä näytän sitä ensi kerralla, kun se vähän etenee ja siinä on vähän enemmän näytettävää. Sitten ostin sieltä 1 paitalangat. Minä ostin Jalovillan silkkivuonaa. 2 värissä aion tehdä kirjoneule puseron ja tämä punavioletti tai punainen tai violetti, ihan millä värisilmällä katsotte. Värinimi on puna-apila, olisi pääväri. Ja sitten kaverilta kyselin vähän, että mikä tähän menisi kuvioväriksi, niin päädyttiin tämmöiseen kuin peruskallio, joka on tämmöinen pikkasen sinertävä harmaa mun silmään. Mun silmään nämä on punavioletti ja vähän sinertävän harmaa nämä värit. Ja varmaankin Jalovillan sivuilta näkee nämä värit paremmin. Tai ihan varmasti näkee. Ja se, mitä mä niistä suunnittelen, niin katsotaan nyt tuleeko, mutta mä ajattelin sellaista paitaa kuin Wildflower Tea. Se on teepaita malli. Siinä on ihana kuvio karrokkeessa ja muistaakseni vähän kuvio siellä alempanakin. Ja
ajattelin itselleni, ostin sen verran lankaa, että jostakin 3/4 hihat tai semmoset. Et mä ostin 6 pääväriä ja sitten 2 peruskallioon. Näähän on 50 gramman keriä ja näissä on 205 metriä 50 grammalle. Eli semmoisia ostoksia mä tein ja semmoisia suunnitelmia mulla on ja herkkuhametta mä näytän ensi kerralla. Ja olipa kurjaa, että osa videosta oli hävinnyt ja jotta mä jaksan tän nyt editoida, niin tää on tässä. Mä kiitän kaikkia, jotka katsoo, mä kiitän kaikkia, jotka jättää kommentteja, kiitän kaikkia, jotka tilaa, mutta ennen kaikkea katsominen on se tärkeä. Silloin mä tiedän, että teitä on siellä ja teille mä tätä teen. Itselleni vähän muistiinpanoiksi, mutta teitä varten olen täällä. Yhdet terkut. Terveisiä sille katsojalle, joka tuli Folkia Villaa tapahtumassa mulle juttelemaan ja toivottavasti sulla ja tyttärellä oli ihana päivä. Moi. Hei hei kaikki.